Jaha, se olisi niinku ruokakorneiden paikka. Tänään tuunataan kevyesti pizzaa. Lähinnä tuunataan sen takia, kun ne on kotona tehtyjä pizzoja. Ja se ei johdu siitä se tuunaus, vaan se johtuu siitä, että se oli mun vaimon itselleen tekemää pizzaa, jota se ei sitten syönyt kaikkea. Se jätti mulle tänne päivään sen evääksi tuohon. Mulla on tommonen direktiivikoulutus, että mä saan ajaa rekkaa. Joten laitoin siihen ihan hippasen savukinkkua, ihan hippasen tuota suolakurkkua. Ja nyt laitan kevyesti juustoraastetta. Sen verran, että sitä on vähän niinku väriksi siinä. Nuo. Ja tietenkin. Mutta tänään kaikesta muusta totutusta poiketen ei laitetakaan HK sinistä, vaan syödään tätä pizzaa tällä vähän niin kuin enemmän eurooppalaisilta. Tuli mieleen tässä, että kun noissa kaikissa muissakin menestyneissä kokkiohjelmissa on kaupallista yhteistyötä. Tässä ei ole mitään kaupallista ja aika vähän yhteistyötäkin, mutta laitetaanko minkä mainos tähän väliin, kun ei oikein muutakaan tähän keksitty. Olkaapa hyvä. Nyt se pizza palautui karusellireissultansa. Sitä siihen tällaista sriracha-kastiketta. Sriracha-majoo kevyesti, jos saadaan tämä purkki vaan aukeamaan tästä. No se saatiin se sriracha-pönttö auki ja sitten saatiin vähän srirachaakin siihen pizzan päälle ja tehdään tällä kertaa semmonen juttu, että tehdään vähän reseptiikkaakin tähän, että ei jää niin kuin sitten kalvaa, että mitä kaikkea herkkua siihen on laitettu. Elikkä alkuun oli tietysti sitä sriracha-majoa. Laitoin väriksikin vähän ketsuppia ja siinä oli se maustepuoli, mutta siinä oli kinkkua. 4 siivua muistaakseni palasteli. Juustoraastetta. Tuossa lukee, että 500 grammaa, sit oli noin puoli pussia. Ja sitten oli tietysti se suolapurkku. Ja sitten tarvitaan tietysti tähän herkkuun olla juomaa, niin se oli tommonen Coca-Cola. Eli se on zeroa ja vain ainoastaan sen takia, kun mä sitten tykkään enemmän kuin tavallisesti. Se oli haarukka ja veitti, millä mä ne söin ja siinäpä sitä tällä kertaa.